Oikein hyvää iltaa, hyvät paikallistelevision katsojat. Tervetuloa kutkuttavan, jännittävän jääkiekko-ohjelman Mehtimäkeläisen pariin. Tällä kertaa onkin saatu oikein mielenkiintoisia vieraita paikan päälle. Ja paikan päällä tänään on, sanotaanko, toista tulemista tekevä maalivahti Antti Härmä. Tervetuloa. Joo, kiitos, kiitos. Ja sitten viime aikojen tehokkainta ketjua johtava Jarkko Malinen. Terve. Terve. Ja kuten varmaan huomasitte, niin minä en ole Emma Hurskainen. Hän on estynyt tänään pääsemästä paikalle. Ja tässä vaiheessa onkin ehkä hyvä lähettää Emalle terveisiä. Hänellä on johtotähdestä starttimoottori rikki, niin lähetetään terveisiä, että olisit vaan pysynyt lujaa laatua olevassa ladassa, niin olisit paikalla. Ja mennään sitten viime viikolla pelattuihin otteluihin. Eli keskiviikkona pelattiin kotiottelu Jokipojat Hokki, joka päättyi 4-2 Jokipoikien voittoon. Minkälaisia muistoja ja tunnelmia jäi siitä ottelusta? No siitä alkaa olla jo aikaa, mutta sen mä muistan ainakin, että yleisö oli hyvä ja ollut koko ajan tämän vuoden puolella. Sinänsä hieno pelata koko ajan kotona ainakin. No, toi mielenkiintoinen pointti, että Hokki-tulos 4-2 oli ensimmäinen useamman kuin yhden maalin voitto sitten marraskuun. Mistä nämä niukat ottelut, tasaiset ottelut, pelataanko tarkoituksella, että pääsi, että on jännittävät ottelut? No en tiedä, mistä johtuu. Ei itsekään tullut seurattua yhteen, että on vaan maalin voittoja. Niitähän voittoja ei siinä yhdessä vaiheessa tullut ollenkaan. Että se, että sarja on tiukka ja monesti on ihan maalin pelejä ollut. Tällä kaudella varsinkin paljon mennyt jatkoajalle pelejä ja hävitty paljon jatkoajalle. Ja nyt sitten hyvä, että pystyttiin kääntämään ja pitäisi jatkossa pystyä tiukkoja pelejä kääntämään voitoksi, että pisteitä tarvitaan. Joo, se on mielenkiintoinen pointti, että tasapelejä on pelattu varsin paljon. Sitten mennään tuohon, viikonloppuna pelattiin härkäottelu lauantaina Vaasassa ja sieltä 4-3 tappio, joka kuitenkin oli hyvä peli, vai kuinka? Ainakin on näin annettu mulle kertoa. No hyvin taisteltiin ja alku puhuttiin paljon, että varmasti Vaasassa tulee, Sportti tulee kovasti siihen alkuun ja hyvin kestettiin se alkurynnistys ja saatiin johtomaali siihen, kaveritasoitti tosi ylivoimalla siinä lopussa ja vähän helppoja jäähyjä meille ja niille taas sitten ei kovin helposti tuomari tykännyt viheltää ja sitten kaveri vaan sai siitä ylivoimalla, teki se voittomaalinkin, että meillä ei ylivoima toiminut, kaverilla toimi maalin pelejä, ylivoima pitäisi toimia paremmin. No sitten teillä oli aika mielenkiintoinen paluumatkakin, tai sitten olla puoli viiden aikaa Joensuussa vai viideltä? Joo, Teillä taisi linja-autokin paluumatkalla vielä siinä särkyä. Itse asiassa särky on menomatkalla ja saatiin lainadössä siihen alle ja yhden aikaa yöllä vaihdettiin takaisin siihen meidän omaa, joka oli saatu korjattua ja jonkun verran viivästy kotiintuloon, mutta Kuinka tollanen vaikuttaa sitten, että kuitenkin pelataan perjantaina, perjantaina pelattiin Vaasassa iltapeli ja peli loppuu vasta kello 21 ja seuraavana päivänä pitäisi kello 18 pelata ja matkustetaan yö, niin kuinka tommoset vaikuttaa sitten seuraavan päivän peliin? No eihän se tietenkään optimaalinen ole, mutta ei siinä, minkäs teet, siinä on vaan pelattava ja annettava parasta pöytää silloin, että ei se mun mielestä näkynyt siinä meidän pelissä. Että. Joo, itse asiassa meillä on tuosta koko ajan menee päivät sekä lauantain KK-matsi täällä Joensuussa, niin meillä on maalikoostetta, voidaan katsoa tuossa keskustelun taustalla. Kuitenkin alku näytti hyvältä KK-matsissa ja saatiin painetta, sitten taisi KK päästä jyräämään. Mutta mistäs sitten kolmanteen erään kaivettiin vielä se mahtava latinki? En tiedä, tuossa just kaveritten kanssa kopissa puhuttiin sitä, että kaksi erää tuntui aika hirveältä jaloissa, että tuntui, että ei pääse mihinkään ja väsyitti ja en tiedä, ehkä sitä meinasi antaa vähän henkiseltä kannalta periksi sen matkankin takia. Mutta sitten vaan kolmanteen erään se kummasti löytyi virtaa ja olisi jaksanut pelata pidempäänkin ja ei halunnut vaihtoon tulla välille, että tuntui hyvälle kolmannessa erässä. Hyvää taistoahan siitä saatiin sitten vielä. No joo, miltä se tuntui? Näytti ainakin, että teidän kenttä pelasi joka toista vaihtoa ja välillä näytti, että
ahvenen pyrstö tulee suusta, että ei jaksa enää millään, mutta kuten tuossa maalikoistossakin nähdään, niin sulta kaksi loistavaa passia vielä väsyneenäkin Jekimovsille, ja Jekimovsilla on hyvät paikat laukasta. Joo, ja olihan siinä sitten kolmannessa erässä sitten enemmänkin paikkoja, että kahdessa ekassa erässä ei me päästy juurikaan maalipaikoille. Ei ollut tarpeeksi liikettä ja KK puolusti hyvin. Sieltä huomasi kavereista, että pakit uskalti pitää kiekkoa kahdessa ekassa erässä. 15 voittoa putkeen, niin se ruokkii paljon sitä itseluottamusta, mutta sitten sen näki taas kolmannessa erässä, kun päästiin paremmalla jalalla liikkeelle ja uskallettiin pelata vähän paremmin, ei roiskittu niin paljon kiekkoon, niin siellä rupesi vaan kummasti pakeilla kiekot pomppimaan ja saatiin riistoja ja paljon maalipaikkoja. KK:sta puhutaan, että siellä on tavoite liikaa, ja minkälainen joukkue tuntui olevan? Vakuuttiko se sinua esimerkiksi? No, kaksi ensimmäistä erää vakuutti, että pelasivat tasapainoisesti, puolustivat tosi hyvin. Kaverilla hyvä itseluottamus, ja toisaalta mekin puolustettiin sitä keskustaa kuitenkin hyvin, vaikka ne sai niitä mylläköitä meidän päähän, niin järkevästi pystyttiin puolustamaan. Mutta kyllä se sieltä... KK näytti kyllä, että pelaa tosi tarkkaan, ja maalit, mitkä tuli, niin tavallaan tuli taas pienistä meidän virheistä, että pääsivät pelaamaan sinne väleihin ja läpi ajoja. Ja taitaa olla maalivahdillekin aika vaikea paikka tuolla. No, se oli sinänsä vaikeampi peli maalivahdille. Me puolustettiin tosi hyvin sitä keskustaa siitä, ja tosiaan itse ootin, että taas tullut paljon enemmän tilanteita siinä pelissä. Mutta tosiaan pystyttiin niin hyvin puolustamaan se, että harmittavia virheitä sattui sit niissä maaleissa just, ja ei saatu niitä sitten niinku pois siitä, mutta tosiaan niinku itselle oli tosi positiivinen se tyyli, millä me puolustettiin ja pelattiin sitä peliä. Mites nyt pelutustapa on aika erilainen verrattuna Jukka Varmasen pelutukseen? Silloin mentiin neljällä kentällä aika tasaisesti, ja nyt näytti niinku, että teille tuli kuormitusta enemmän kuin laki sallii, että mitä itse tykkäät tuosta pelutustaktiikasta, että kellä kulkee, niin se pelaa? No niinhän se pitäisi olla, mutta toisaalta moni valmentaja peluttaa neljällä kentällä, että kaikki jaksaa pitää tempoa yllä. Mutta sen takia tännekin on tullut kuitenkin, että saa pelata ja tykkää pelata paljon, vaikka välillä vähän väsyy painas, mutta siitä se kunto on koko ajan kasvanut, jaksaa pelata paremmin. Kyllä. Mainittiko Jekimovs tosiaan kaksi maalia. Tämä on nyt valmentajan vaihdos ainakin sopia Jekimovsille. Kyllä, tuntuu, että kaveri on tosi kuuma pelaaja tällä hetkellä ja ampuu paljon, ja nyt on pomppinut sisälle, että hyvä näin, toivottavasti jatkuu. Hyvä sen vierellä on pelata, kiekkoomaan silleen ja no nyt kädet on pystyy. Kyllä, nyt on kaveri on palannut tavallaan siihen viime kevään liekkeihin, että vähän varjojen mailla näytti alkusyksystä menevän. Mites nyt Tikkanen on tuonut tänne boomia vähän halliin, ja yleisö on ollut yli 2500-3000, niin kuinka se on vaikuttanut teihin pelaajiin tuolla? Siis on se selkeä niin kuin ekstra lataus siitä, että on sinne hieno luistella sinne jäälle, kun huomaa, että siellä on oikeasti yleisö ja kattoo ja ne kannustaa, niin kyllä se antaa ekstra latausta siihen touhuun vielä. Varsinkin sitten väsyneenä, kun joutuu pelaamaan pitkiä pelimatkoja tälleen, niin kummasti sitä virtaa saa sitten vaan siitä yleisöstä. Kyllä. Käydään tässä välissä katsomassa hieman mainoksia ja keskitytään sitten vieraisiin vähän tarkemmin toisella jaksolla. Mainos katkolla. Tervetuloa takaisin Mehtimäkeläisen parin runsaiden tiedotteiden jälkeen. Mennään samoin suoraan sarjataulukkoon. Seuraavaksi meillä on päävastustajat periaatteessa niin sanotusti, eli Sapko ja Heki. Keskiviikkona Sapko vieraissa ja lauantaina 22. päivä sitten Heki kotona. Mitäs sanotte sarjataulukosta? Tuleeko sitä seurautua tuolla joukkojen keskuudessa, kun tämmöinen tilanne on kuitenkin, että pelataan periaatteessa playoffeja? No, itse en ole katsonut pitkään aikaa sarjataulukkoa. Sen mä tiedän, että se on tiukka siinä meidän kohdalla, ja jokainen peli, meillä on playoff-peli, niin jokainen peli pitää lähteä voittaa, että se ei oikein se... Ei tarvitse katsoa sitä taulukkoa tosiaan, että tietää. Luoko se kuitenkin tavallaan paineita, vai onko se vaan, saako sitä latauksen sitten irti? No ei, siis totta kai paineitahan koko ajan, mutta
ei se niinku sille, ei se tuo sitä lisää enää siihen, että kun tietää tosiaan tilanteen, niin se vaan antaa sen latauksen tosiaan siihen. No keskiviikkona on Sapko vastassa Talvisalossa ja Jarkko pelaa sitten alkutalven Sapkossa. Tämmönen erikoispointti on, että Jokipuilta edellinen vierasvoitto Savonlinnasta on vuodelta 2008. Mikä Sapkosta tekee Savonlinnassa vaikean vastuksen? No varmasti se kotiareena siellä, ei kovin vierasjoukkueen ystävällinen ole. Ja että siellä Sapko pelaa tällä kaudella varsinkin pelannut hyvää kiekkoa, muutama pari hyvää kentällistä, hyvää ylivoima, hyvää erikoistilanne joukkoja. Maalivahtipelikin parantunut paljon siellä, että tosi vaarallinen joukkue kaikin puolin. No löytyykö tuosta, jos nopeasti vilkaistaan sarjataulukkaa, niin jotain yllätyksiä tai? No Jokipojat tietysti. Suurin yllätys, että on noin alhaalla. Niin. Sitten tietenkin Hokki Tuto, niin sieltä olisi ehkä ottanut ylemmäs pelaajamateriaaliltaan parempia joukkueita. Tuossa kyllä aika kiirettä pitää ja pakkovoittoja alkaa olla meilläkin, että päästään tuohon junaan mukaan, että se on niin tasasta tuossa keskikastossa. Kyllä, joka peli ratkaisee, että nytkin mitä noin kaksi peliä, niin ne on niitä kuuluisia 6 pisteen pelejä. No mennään henkilökohtaisesti teihin vieraisiin sitten seuraavaksi, niin Antti Härmä. Alkukausi oli vaikea Jokipuilla niin kuin vähän sullakin ja sieltä ei ehkä joukkueeltakaan tullut niin paljon apuja puolustuspelissä, että kuinka tämä Tikkasen tulo on sinuun vaikuttanut ja miltä se on tuntunut? No totta se on, että ei syksy ei ollut ihan niin hyvä kuin olisi itse odottanut ja nyt taas onneksi nuolet näyttää ylöspäin ja uskon, että saadaan pidettyäkin nuolet sinne päin. Että. Miltä se on tuntunut nyt, kun ajattelee, että tuossa niinku julkisesti ilmoitetaan, että etsitään uutta seuraa ja sitten valmentaja vaihtuu ja sitten saa uuden mahdollisuuden. Niin. Se taitaa antaa kuitenkin semmoinen, että perhana näytetään nyt. On, totta kai. Siis antaa voimaa. Se pitää kääntää positiiviseksi itselle, vaikka onkin niinku vähintäänkin niinku negatiivinen juttu. Mutta se tosiaan tällä hetkellä antaa mulle paljon voimaa ja mä uskon, että mä oon vahvempi veskari tällä hetkellä kuin esimerkiksi alkusyksystä. Niin. Joo. Hyvältä on näyttänyt kyllä tuonne katsomaan, että on kiekotunut tarttuu. Ja mites teidän Emilin Sivosen kanssa? Aluksi pelasitte kuitenkin puoliksi. Nyt näyttää, että sulla on vähän jakaantunut tuota peliaikaa enemmän. Minkälainen teillä on kilpailutilanne Emilin? No siis on kova on kilpailutilanne. Ei meillä ole mitään ollut siitä sen enempää puhetta, että mitenkä mennään. Et joka treeneissä pitää pystyä näyttämään, että on niinku se pelipaikan arvoinen. Että. Mut se on positiivinen juttu sekin, että ajaa eteenpäin. Ja välit on pysynyt ihan hyvinä, että ei ole mitään. Miten Jarkko, aloitit kauden Sapkossa ja olit aluksi taisit Kalpan sopimuspelaaja ja purit sen ja tulit tänne. Miten alkukaudesta niin taisit pelata jopa pakkina Savonlinnassa? Joo, siinä muutama 3 peliä olisiko tullut pelattua pakkina, että siellä oli 5 puolustajaa vai ja sitten sanoin valmentajalle, että minä voin koittaa sitä paikkaa, että katsotaan sekin kortti sieltä. Selittääkö se sitten? Olet pelannut suurin piirtein tällä hetkellä saman verran pelejä Sapkossa kuin Jokipoissa ja Jokipoissa pistemäärä on tuplaten enemmän. Johtuuko se siitä vai paremmista ketjukavereista? No ei se siitä. Ketjukavereista. Joo, siitä, mutta ei siitä pakkina lemmistä. Se oli kuitenkin vain 3 peliä ja se oli siellä hakemista ja paljon vaihtu kenttä ja eri tavalla ylivoima-aikaa ja näitä. Niin. Mites mennään. Miten sinä koit tuon valmentajan vaihdoksen, että tuossa niinku Varmanen pelutti sitä kiekollista peliä ja pelattiin syöttöketjuja eikä luovuttu kiekosta, niin ja nyt taas sitten puretaan ihan ronskisti laitojen kautta ja suoraviivasta. Miten koet tuon pelitavan muutoksen ja mitä mieltä olet siitä? No nyt niin kuin sanoit, että paljon suoraviivaisemmaksi on muuttunut peli, mutta siihenkin pitäisi vielä löytää se kultainen keskitie periaatteessa, että ei ihan niin paljon tarvitsisi roiskia, ei sillä ihan niin kiire ole aina, millä se saattaa tuntua sitten. Joo. Mutta toisaalta kun se muuttuu niin radikaalisti, niin pelaajien on pakko ensin toteuttaa sitä vähän yliampuvasti. Mutta sitten tuo Varmosen pelityyli, niin se on periaatteessa vähän sama mikä Kuopiossa, minkä Virta toi sinne, että se kesti aikansa. Siellä meni, olisiko pari vuotta mennyt ennen kuin se rupesi oikeasti toimimaan. Se on kun pelaajat on tottunut pelaamaan niin paljon suoraviivaisempaa peliä,
mitä sitten Varmanenkin olisi halunnut. Onko tässä rivien välissä luettavissa, että oli pelityylin kannattaja ja olisi halunnut sillä tiellä jatkaa? No siihen on tottunut Kuopiossa pelaatessa, niin itse tykkää pelata kiekon kanssa, että tuntuu, että sitä paremmin kulkee, mitä enemmän saa kiekkoa, mutta siihen liittyy taas ne isot riskit puolustuspään kautta, kun niitä kiekko välillä pomppii. Ja toki varmaan niin kuin jo Kuopiossakin pitkäjänteisesti siihen pelityyliin sopivaksi joukkuetta rakennettiin, tälläkään se ei varmasti valmiina ollut sitä. Että no näin just, että sinne hankittiin sen tyylisiä pelaajia, ne sai pelata, opetella sitä pelityyliä pari vuotta. Niin sitten se alkoi tulla selkärangasta, että täällä se ihan uutena tuli pelaajille, niin se ei tule niin selkärangasta se homma. Ja sitten tuleekin, että mitä pitäisi tehdä ja tälleen. Mutta ei tosiaan, ei ole mitään suoraviivasta pelityyliä vastaan, että hyvin on ainakin kulkenut nyt toistaiseksi. No itse asiassa tuossa mainitsit, että vähän yliampuvasti on pelattu. Mulle itse on katsomaan vähän sama, varsinkin täällä Joensuussa. Iso kaukalo, niin olisi varmaan aikaa vähän rakentaa ja ei aina tarvitsisi purkaa, kun ei ole hätä. Miten Santti, tämä uusi Tikkasen pelityyli ja rännikiekko, niin ylöspäin suoraviivainen, niin kuinka se on toiminut maalivahdin näkökulmasta? No, on se selkiyttänyt sitä meidän pelaamista siinä just siinä omalla alueella silleen, että tietää, että se kiekko tosiaan lähtee siitä ykköseen pois, että sitä nyt ei enää hierota sit siinä. Ja silleen se on selkeämpää se puolustuspeli nytten. Niin kuitenkin alkukaudesta taisi vähän tulla, kun leviteltiin pakkipakin pakkia, niin siellä aina yleensä virhe tuli ja ne tuotti sitten vähän yllätyksiä maalivahdillekin. Joo, no niistä tuli meille vähän ongelmia välillä, että se oli harmi, ettei pystytty sitä kautta viemään sitä touhua, mutta nyt tämä uusi tapa ykkösellä pois, niin kelpaa mulle. Kelpaa pois, ainakin pyörii kiekko pois alueelta. Kyllä. Kuinka Jarkko, niin puhuit kultaista keskitiestä taisi tuossa niin aikaisemmin, niin kuinka se haetaan ja löydetään sitten porukalle, että tiedostetaan se, että vai onko lupa ruveta rakentaa ja pelaamaan, vai pitääkö se purkaa? No, kyllähän sitä painottaa sitäkin, että ei silloin kun sulla on aikaa, niin ei sitä silloin tarvii niin roiskia. Mutta että ei niin kuin heitellä montaa pakkia, mutta se just, että tuolta harjoituksista saataisiin siirrettyä se peliin sitten, että ei ihan niin hädässä pelattaisi. Rakennettaisiin edes vähän sen sitä. No, otetaan vielä loppuun tähän pienet kommentit. Minkälaisia ajatuksia Tikkanen on valmentajana nytten aiheuttanut, kun on muutama peli tässä valmentajaa nähty? No siis on se huomannut tuossa kaupungilla ainakin, että ihmiset seuraa nyt aika paljon sitä ja se on tuonut mielenkiintoa tänne, niin on se siinä mielessä positiivinen asia ollut kyllä. Mitäs mieltä Jarkko? No paljon positiivisia asioita, että se jos kuka tietää mitä voittaminen vaatii, se on saanut hyvin meitä psyykattua peleihin, että hyvällä ilmeellä ollaan pelattu ja taisteltu. Eli kumpikaan ei olisi kyllä sanoa mitään, ainakaan negatiivista. Ei tässä telkkarissa. Ei. Taitaa herra Tikkanenkin elää tunteella sille joukkojen mukaan. Joo, kyllä se huomaa siitä, kun joku jäähy jätetään viheltämättä tai kohdellaan väärin meidän pelaajia, niin kyllä se huomauttaa tuomareita. Tämä antaa siis sitten tosiaan rakentavaakin palautetta meille pelaajille, että se pystyy heti kans näkemään kuitenkin siitä pelistä. Näkemystä riittää. Kyllä. Kiitoksia tästä vierailusta Jarkko Malinen. Kiitos. Kiitoksia Antti Härmä ja onnea ja menestystä jokaiseen peliin eli pudotuspeleihin. Ja hoidetaan pudotuspelipaikka kotiin vielä. Kyllä. Ja tässä oli tämän viikon Mehtimäkeläinen. Mehtimäkeläinen jälleen ensi viikolla samaan aikaan samalla kanavalla. Moro.